Tuosta tuli uusi Beastier. Mä haluan tietää, mikä toi oli. Scythe Strain Gene Stealer. Close combat, ranged combat, inflicts huge damage. Much bigger, but far slower than other strains. The Scythe Strain Gene Stealer has an impressive strength and carapace that allows it to withstand numerous attacks. Virtually immortal. Nani? Its powerful close combat attack inflicts tremendous damage. Its, if prey is sensed or seen, it will pursue the target regardless of its current situation or location. Ah, niin jos tossa näkyy, että kuinka korkea Terminaattori on siihen verrattuna. Tosiaan tossa on ilmeisesti pure blood. Pure blood gene stealer vissiin. Sitten on tosiaan näitä ihmis gene stealer hybrideitä. Third generation hybrid. Joo. Et siis... Gene stealerit on... mielenkiintoisia. Thunderhammer! Mä niin tykkäisin käyttää tätä näin, mutta kun... tässä kampanjassa on lähes mahdoton järkevästi käyttää melee-aseita, niin kuin pelkästään melee-aseita. Tietenkin sulla olisi psychic powereita, mutta se ei riitä, kun sä et voi luottaa sun AI-partnereihin. Access has been blocked by an alien energy field. The power source of the energy field is a plasma reactor. Your vicinity. Access the three power relays to redirect the energy flow from the reactor. Brother Librarian, guard well the souls of your companions. We have detected powerful psychic emanations from close to each relay. These emanations might be from enemy psychers. They seem to be drawing the Tyranid fleet towards us. Eliminate the enemy psychers. Ja nyt on tää vaihe, missä mun pitää tehdä tää. Rajallisessa ajassa. Ja mä olen käytännössä yksin. Se on menettänyt kyllä puolen healtista toi. Se on kaksi healausta. Mä voisin käytännössä antaa sen healata itseään kerran. Sit se voi healata vielä mua kerran. Tai sit mun pitää toivoa, että se ei ota kauheesti damakea. Nää relikit, mitä mä täältä poimin, niin mahtaakohan ne käytännössä olla niin mitä nämä on? Black Templar relikkejä. Joo, mä en viitti edes yrittää tätä Space Marine äänellä, koska siis mulla on vieläkin kurkku vähän silleen niinku edellisestä kerrasta jo. Toivottavasti ei tarvitse jättää kumminkaan nauhoitusta lyhyeksi sen takia, että kurkku alkaa olla kipeä. The faithful have but one goal, to serve the Emperor. In life as in death, you are but pawns in his service. Show your worth by working hard and offering your life. We are the voice of the Imperium. And we must bring the eternal light of the God Emperor and on his golden throne. Bringing it through the vast galaxy and enlightening the darkest corners where humanity has been and will be. Sorry. Our destination is the... system. A system of the Imperium cut off from Terra for far too long and which has forgotten. It has forgotten its origins and above all it has forgotten that only the Emperor in his great mercy can guide us on the sinuous
dangerous roads that lead to the light. Our last intervention to restore the omnipotent Emperor's reign in this lost sector resulted in failure. We are now forced to spread the good word in a more forceful way. That, my brothers, is why I need you to mirror my voice and the voice of the Imperium in this crusade. Siis joo, Black Templarit ei tee mitään muuta kuin Crusadea. Ne on crusadannu 10,000 vuotta. Ja aina vaan jatkuu. Kurkku tuntuu tosi epämukavalta. Fuck. Come on, come on. So, you want to do this the hard way? Let's do this the hard way. Vitsi, mä niin haluaisin käyttää tätä. Hauskahan mut tässä plasmakanuunassa, mikä mulla on, niin normi Space Marinit pystyy kans käyttää tätä. Ne vaan tarvii siihen kaksi kättä. Ah, näkymät on jossain. Just, se one-shottas sen. Miks mul... Se ei vaan suottais mun apothekärin. Ja mulla on healaajaa. Ja mulla on vaan kaksi psykeittiä. Vai kun kiva! Warriors! Slay the abomination! Freaking mood right now. Oh crap. Oh crap. Itse kun sä voisit käyttää plasmakanuunaa. Mm.
Niin ei välttämättä jää. Ei mua väsytä. Jonkinasteen servitor. Tehty lobotoidusta ihmisestä. Oh crap! Heal. Shit! Sitten mä käytän mun viimeisen Psygatein, vaikkei sen pystyy keskeyttää healaa. Ei tarvikka käyttää. Us to the corpse of Brother Magon, a dark angel from the earliest days of the Imperium, along with many. Warning! Missile launcher. All of the Emperor! It is done! Itse kun pystyis päivittää tolle Apothecarylle edes lisää noita healausjuttuja, se olisi ainoa hyödyllinen upgrade, mikä mä voisin keksiä näille AI-partnereille. Tai edes silleen, että se pystyisi helata itseään niin kuin hitaasti, passiivisesti tai jotain. Tai edes se, että se pystyisi hitaasti regeneroimaan noita sen healausmääriä. Sitten molemmat olette vielä hengissä.
brothers, I hear the claws of the Zeus. Semmonen reitti. Hey, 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 hey.